Tämmöinen suomalainen mies kuin Ensio Tiira oli pestautunut muukalaislegioonaan 1950-luvun alussa. Ensio oli silloin reilu parikymppinen ja Ranska kävi yhä huonommin sujuvaa siirtomaa sotaansa silloin Vietnamissa ja Ensio oli toisten legionalaisten kanssa laivassa matkalla sinne Indokiinaan sotimaan. Laivamatka oli kestänyt jo 3 viikkoa ja miehistö oli tosi tylsistynyt ja siis sillä oli ihan älyttömän kuuma. Ja ei oikein niin kuin mitään muuta tekemistä kuin lukea jotakin vanhoja sanomalehtiä ja pelata korttia. Muita suomalaisia Ension lisäksi laivalla ei ollut, joten hän tunsi olonsa myös melko yksinäiseksi siellä. Ja lähimmäksi toveriksi oli matka aikana tullut sitten eräs ruotsalainen Eriksson ja eestiläinen Innos. Tässä välissä kerrottakoon, että muukalaislegiona on ranskalainen palkka-armeija ja Ensio oli liittynyt siihen oikeastaan hetken mielijohteesta ja seikkailuhalusta. Ensio oli vähän semmoinen rauhaton sielu eikä tahtonut pysyä niin kuin paikallaan ja hän oli tuntenut olonsa jo kauan ennen sinne legionaan pestautumista onnettomaksi ja omien sanojensa mukaan etsinyt sitä sateenkaaren päätä, mistä se onnen löytäisi. Hänellä oli vaimo ja lapsi, mutta se kotielämä ei oikein ottanut siinä onnistuakseen ja Ensio oli painut sitä onnetonta avioelämää pestautumalla suomalaiseen rahtilaivan Vappuun ja tämä Vappu oli seilannut pääasiassa Itämerellä, mutta se ei ollut sitä Ension seikkailun halua tyydyttänyt. Sitten tämä laiva oli päätynyt ranskalaiseen Rouen satamaan ja Ensiolla oli tullut sen konemestarin kanssa erimielisyyksiä. Ensiolle ei ollut annettu lomaa ja hän olisi halunnut päästä tutustumaan tähän Rouen kaupunkiin. Ja hänen oli hyvin vaikea hyväksyä tuota konemestarin päätöstä. Laiva oli lähdössä seuraavaksi takaisin Suomeen. Ja Suomessa asiat oli Ensiolla täysin solmussa, eikä hän kestänyt sitä ajatusta, että joutuisi kohtaamaan ne kaikki kotimaassa odottavat vaikeudet ja niinpä hän päätti sitten karata siitä laivasta. Tietenkin totuus iski vasten kasvoja tuossa vieraassa kaupungissa. Ensiolla ei ollut yhtään rahaa, ei passia, ei mitään henkilöpapereita. Hän tapasi siellä muutaman suomalaisen miehen ryhmän, joka oli jokseenkin samassa liemessä kuin tämä Ensio. Porukalla nämä miehet sitten päätti pestautua muukalaislegioonaan ja siellähän ei papereita kyselty ja ainakin se jokapäiväinen leipä oli tällä tavalla sitten taattu. Se koulutus legioonassa oli tosi intensiivinen ja fyysisesti tosi rankka. Siellä oli 4-50 kilometrin päivämarssia hirveässä kuumuudessa ja se kuumuus, jano ja väsymys oli alati läsnä siellä. Ja Ensio suoritti tämän koulutuksen ja sitten oltiinkin jo seuraavaksi siellä laivassa matkalla tosi toimi. Laivamatka aikana oli ollut aikaa miettiä tuota muukalaislegioonaan pestautumista tarkemmin ja sitä tosiasiaa, että nyt oltiin oikeasti menossa sinne sotaan. Erikssonin kanssa he oli alkanut kyseenalaistaa tätä, mitä oli menneet tekemään ja he oli siis solminut kumpikin 5 vuoden sopimuksen sinne legioonaan. Ranskalla meni siellä sodassa erittäin huonosti ja tappiot oli tosi suuret. Ei siis ollut hirveän hyvät mahdollisuudet selvitä hengissä sieltä. Ja se, joka sopimuksen oli tehnyt tämän legionan kanssa, oli legiona omaisuutta, eikä ollut pienintäkään mahdollisuutta purkaa tätä sopimusta. Alkoi tuntua Ensiosta siltä, että tämä pestautuminen legiona ei ehkä ollutkaan sitten niin hyvä idea. Ja niinpä hän päätti tämän ystävänsä Erikssonin kanssa karata sieltä laivasta Malakan salmen suulla, joka on siis Intian valtamerellä. Se siis liittää Tyynen valtameren ja Intian valtameren toisiinsa ja he arvioivat, että tästä salmesta olisi parhaat mahdollisuudet sitten hypätä laivasta ja päästä Indonesian Sumatran saarelle. Ja vaikka kartalla tuo salmi saattaa näyttää pieneltä, niin nyt puhutaan siis 800-900 kilometriä pitkästä ja
suultaan useita satoja kilometrejä leveästä salmesta, jossa on kovia merivirtoja, eli kyseessä oli joka tapauksessa tosi vaarallinen yritys. Silti he tuli siihen lopputulokseen, että ennemmin kannattaa yrittää tätä pakoa, kun lähteä sinne sotaan. Ja Ensio ajatteli, että parempi kuolla tämän pakoyrityksen aikana, kun pahimmillaan kitua se koko 5 vuotta siellä Vietnamin sodan kuumissa ja kosteissa olosuhteissa. Oli selvää, että tämä pakoyritys laivasta piti tehdä yöllä. Yöt oli säkkipimeitä ja jos 2 miestä hyppäisi laivasta yön pimeinä tunteina, niin pakoa ei ehkä huomata sitten ennen aamua ja näin ollen ne onnistumisen mahdollisuudet oli paremmat. Laivalla oli semmosia pieniä pelastuslauttoja, vähän niin kuin isoja uimarenkaita, jossa oli kankaasta punottu pohja, eli se pohja ei ollut vesitiivis, vaan se rengas toimi kellukkeena. Ja Ensio ja tämä Eriksson päätti varastaa tämmöisen lautan sitä pakoyritystä varten. Miehet varasi tähän pieneen pelastuslauttaan evästä, muutamia leipäpalasia, juomaksi viiniä semmoiseen taipusaan 2 litran kuumavesipulloon ja lisäksi Ensio pakkas vesitiiviiseen muovipussiin muutaman askin savukkeita ja tulitikkuja. Sitten tuli se yö, kun laiva lähestyi tätä Malagan salmea ja Ensio ja Erikssonin täytyy malttaa odottaa aamuyölle, ettei ne hyppäisi liian aikaisin siitä laivasta ja päätyisi jonnekin keskelle Intian valtamerta, joka olisi tiennyt lähes varmaa kuolemaa. He olisi mielellään odottanut siihen asti, että Sumatran saaren valot olisi alkanut näkyä, mutta koska oli jo aamuyö ja muutaman tunnin päästä alkaisi päivä valjeta, niin heidän oli pakko toimia. Vielä viime metreillä, kun miehet oli jo hyppäämässä sieltä laivasta, niin heille tuli kinaa siitä, kumpi hyppää ensin ja he alkoi epäillä, että mitä jos se toinen ei tulekaan perässä. Ja hetken ne neuvotteli sitten siinä ja ratkaisivat asian sillä tavalla, että sitovat toisiinsa köyden, siis toisessa köydellä yhteen ja köyden lauttaan ja näin kummankin oli sitten pakko hypätä toisen perästä. Ja niin sieltä molskahti öiseen mereen sitten laivalta 2 miestä ja lautta. Miehet selvisi pudotuksesta sen isommitta vauriotta ja kömpivät lautalle. He näki pimeydessä vain tähtitaivaan, josta ei ollut suunnistamisessa heille apua. Ja sitten loittonevat laivan valot, jonka perusteella miehet sitten otti suunnan kohti sitä Sumatran saarta. He oli melonut jonkun puolisen tuntia, kun alkoivat nähdä pimeydessä valoja. He oli jo ihan varmoja, että se on Sumatran saaren valot ja että se on siinä lähellä, mutta sitten he kauhukseen huomas, että ne olikin sen laivan valot, sen Legionan laivan valot ja laivalta oli huomattu se pako ja laiva oli kääntynyt takaisin sitten heitä etsimään. Miehet alkoi vimmatusti meloa pois siltä reitiltä sivuun, jota arvioivat tämän laivan kulkevan ja laiva lähestyi, sen kaikki valonheittimet lakas merenpintaa ja kun laiva oli muutaman 100 metrin päässä, Ensio oli jo täysin varma, että nyt he jäisivät kiinni. Koska se valokeila osuisi niin kuin heihin ihan hetkenä minä tahansa. Se laiva läheni ja oli enää kohta 100 metrin päässä tai allekin ja miehet painautu mahdollisimman matalaksi ja olivat täysin liikkumatta. Valokeila valasi sen koko lautan, mutta mitään ei tapahtunut. Sitten yhtäkkiä se valo sammu ja se laiva jatkoi matkaansa. Ensio oli ihan ihmeissä, että miten tämä oli mahdollista, että heitä ei ollut huomattu. Ja hän tuli siihen tulokseen, että he oli toimineet kuten siellä Legionassa oli opetettu, eli paikallaan pysyvää kohdetta oli vaikea havaita. Liike oli se, mikä paljastaa. Hetken kuluttua tämä laiva kääntyi takaisin, mutta ohitti miehet nyt sitten paljon kauempaa ja sitten se luovutti ja jatkoi matkaansa. Kaverukset meloivat ja tähystivät. Mitään ei pimeydessä näkynyt, mutta se ei ensin jo huolettanut vielä siinä vaiheessa. Päällimmäisenä hänellä oli mielessä helpotus, että nyt hän oli päässyt vapaaksi siitä Legionan kurista ja olo oli siinä meloissa tuntui jopa onnelliselta ja vapaalta. Ja
Hän ilmeisesti luotti siihen, että kun aamu valkenisi, niin he näkisivät maata. No, aurinko nousi, mutta maata ei näkynyt. Ensio kuitenkin sai otettua auringosta suunnan ja oli edelleen täysin varma, että muutaman tunnin meloskelun jälkeen se Sumatran saari sieltä tulisi esille. Ja miehet söi välillä eväitä ja joivat tätä viiniä hyvin säästeliäästi ja mitään muuta juomaa heillä ei ollut, koska suolasta merivettähän ei tietenkään voi juua. Aurinko porotti armottomasti, hiki valuu, mutta maata ei edelleenkään näkynyt. Sitten tuli ensimmäinen vitsaus. Hait. Isommat näistä oli 2,5 metrin kokoisia ja ne pyöri siinä lauta ympärillä ja välillä töytäsivät sitä lautan metallikelluketta ja miehet yritti hätistää niitä melalla ja äkkiä he kuitenkin tajus, että hait tavoitteli lautan alla varjo uineita pikkukalaparvia eikä suinkaan heitä. Ja päivä alkoi siinä kääntyä illaksi eikä maata edelleenkään näkynyt. Viinipullo oli juotu puolilleen ja leivät oli syöty. Miehet jatko melomista pimeässä ja Ensio alkoi huolestua. Hän oli Intian valtamerellä pienellä pelastuslautalla eikä maata ollut näkynyt koko päivänä. He oli joko melonut väärään suuntaan tai merivirta oli kuljettanut heitä tai sitten he oli hypänneet laivasta yksinkertaisesti väärään aikaan liian aikaisin tai jotakin muuta, mutta he oli joka tapauksessa täysin muualla, missä heidän olisi pitänyt olla. Jo ensimmäisenä yönä alkoi Eriksson valittaa, ettei jaksa enää ja tämä oli paljon rotevampi kuin Ensio, joten ilmeisesti myös ravinnon ja juoman tarve oli suurempi. Ensio tunsi hyvin vielä jaksavansa siinä vaiheessa ja jatkoi sitten yksin sitä melomista. Yö kului, mutta mitään ei näkynyt. Seuraavan päivän iltapuolella miehiltä oli jo muona ja viini täysin lopussa. Heillä oli enää pelkkiä savukkeita, joita polttelemalla he koettivat turruttaa sitten nälkäänsä ja väsymystään. Heillä oli kauhistuttava jano ja aurinko porotti siis pilvettömältä taivalta, eli oli tosi kuuma. Tässä vaiheessa Ensio huolestui entistä enemmän, koska Eriksson vaikutti jo tässä vaiheessa tosi väsyneeltä ja sairaalta. Ensio joutui yksin sitten yrittää sitä melomista, mutta lautta ei tuntunut liikkuva oikein mihinkään, koska merivirta oli niin kova. He rakensi sitten lautalle semmoisen alkeellisen nukkumapaikan siten, että pingotti köysiä kellukkeiden väliin silleen kireälle ja näin he saattoi sitten olla edes pitkällä ja nukahtaa, joka hiukan helpotti sitten tätä tilannetta. Jossain vaiheessa miehet luovutti ja antoi tuulen viiä sitä lauttaa. He rakensi vielä meloista ja paidasta semmoisen pienen purjeen jouduttamaan tätä lautan vauhtia ja nyt he oli siis täysin tuuliajolla ja saattoivat luottaa vain siihen, että osuisivat vahingossa joko laivareitille tai sattumalta löytäisivät maata. Sitten nousi tuuli ja alkoi sataa. Sade tuli valtavana ryöppynä ja miehet sai siitä juodakseen sitten. Ensimmäisen puoli tuntia he vaan nauttivat sateesta, mutta sitten se muuttui hirvittävän kylmäksi ja meri alkoi myrskytä kahta enemmän. Ensio ja Eriksson piti kiinni tästä lautasta ja aallot oli niin korkeita, että he joutuivat välillä kokonaan veden alle. Merivesi oli kumminkin lämmintä ja tuntui Ensiosta jopa hyvältä kylmän sateen välissä. Vaikka lautta joutuikin välillä veden alle, se pulpahti taas kohta pintaan. Se oli siinä mielessä nerokkaasti rakennettu, että pohja ei tosiaan pitänyt vettä, koska se oli kankaasta sidottu. Täten tämä lautta oli käytännössä uppoamaton niin kauan, kun nämä kellukkeet pysyisivät ehjinä. Ja kun ihmeen kaupalla nämä miehet pysyivät tässä lautassa kiinni, jaksuvat pitää lautasta kiinni, kunnes tämä myrsky laantui. Ja tässä vaiheessa oli siis 3 vuorokautta kulunut. Lautta oli täysin tuuliajolla ja välillä toinen nukkui ja toinen piti vahtia. Nyt tämä laivasta hyppääminen alkoi jo Ensiosta tuntua täysin pähkähullulta idealta. Ja välillä he näki horisontissa laivoja, mutta ne meni menojaan ja tässä kohtaa Ensio olisi ollut jo valmis nousemaan jopa takaisin sinne Legioonan laivan kyytiin, mikäli se olisi tullut vastaan.
Päivät kuluu hirmukuumuudessa, se jano ja nälkä oli armottomia. Sadetta tuli aina sen verran, että he ei kuollut janoon. He oli keksinyt kerätä sitä sadevettä sillä mukana olleella semmoisella muovikääreellä ja kaatovat sitä siitä sinne tyhjään viinipulloon. Näin he sai sitten juomista ja pysyvät jotenkuten hengissä. He sai pyydystettyä jotakin äyriäisiä ja lauta alla parveilevia pikkukaloja, mutta ne oli niin kauhistuttavan makuisia raakana, että he ei voinut yksinkertaisesti niitä syödä. Ja Erikssonin vointi oli tässä vaiheessa jo todella huono. Hän ei jaksanut lainkaan liikkua, hän vaan makasi. Ensio sai pyydystetyksi tässä vaiheessa ison kilpikonne ja se liha oli ihan syötävän makuusta. Hän yritti tarjota myös tätä kilpikonnaa toverille, mutta hän kieltäytyi syömästä sitä. Luultavasti tuo kilpikonnan liha sitten pelasti tämän Ension hengen. Tässä vaiheessa oli kulunut joku 20 vuorokautta siellä merellä ja Erikssonin vointi huononi koko ajan ja sitten tämä yksinkertaisesti kuoli. Ensio jäi yksin lautalle tämän toverinsa ruumiin viereen sitten. Sitten alkoi taas satamaan vettä ja Ensio sai kerättyä sitä sinne pulloon ja nyt hänellä oli sitten vettä yllin kyllin, koska lautalla ei ollut kuin yksi janonen sitten. Myös Ension vointi oli tässä kohtaa jo tosi huono ja hänelle oli noussut paiseita ympäri kehoa, jotka märki ja oli kipeitä ja tilannetta ei helpottanut suolainen vesi ja jatkuva märkien vaatteiden hankaus. Ensio oli luvannut tälle Erikssonille, että hän toimittaisi tämän hautaan maihin, mikäli tämä kuolisi ennen häntä. Se Erikssonin ruumis lillu puolittain vedessä ja alkoi haista ihan älyttömästi. Hait oli jo näykkinyt siitä paloja tästä ruumiista niiltä kohdilta, jotka olisi sitten tämän lautan harvan sälepohjan päällä. Eli ne pääsi siltä välistä sitten näykkimään. Ja hait alkoi hyökkäillä tätä lauttaa päin ja Ensio yritti kaikin voimin punnertaa tämän Erikssonin ruumiin yli laidan, jotta hait jättäisi lautan sitten rauhaan, mutta hänellä ei yksinkertaisesti ollut voimia. Näiden haitten hyökkäily koveni koko ajan ja lopulta koko lautta kallistui ja lähes kaatui. Se ruumis vierähti siihen lautan reunalle ja tässä Ensio näki, että nyt on hänen tilaisuus ja hän kaikin voimin puski sitä ruumista ja sai sen lopulta kierräytettyä sitten sinne mereen. Ja tämän jälkeen ne hait jätti sen lautan rauhaan. Tässä kohti Ensio oli jo tosi sairas. Hänen kurkkukin oli turvonnut ja hän hädin tuskin pystyi edes vettä juomaan ja jalat ja kädet oli täynnä haavoja, joka paikkaa koski ja pakotti tosi ankarasti. Ja 31 päivää oli kulunut siitä, kun he oli hypännyt tästä laivasta. Ensio makasi mahallaan siellä lautalla ja odotti kuolemaa. Hän ei jaksanut liikahtaakaan. Hän rukoili: Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tapahtukoon sinun tahtosi niin maan päällä kuin taivaissa. Sitten Ensio näki laivan. Se oli öljytankkeri ja se oli noin 1,5 kilometrin päässä. Toivon kipinä syttyi Ensiolle ja hän sai voimaa nousta siitä istumaan ja alkoi heiluttaa paitaansa. Mutta se oli täysin turhaa. Tankkeri jatkoi matkaansa ja katosi horisonttiin. Seuraavana yönä sitten Ensio heräsi valtavaan jylinään ja meteliin ja hän näki valoja ja laivan keulan, joka ohitti lauttaa noin 20 metrin päästä. Se valtava laivan kylki liukui siinä Ensio edessä ja hän yritti huutaa. Mutta siinä huudossa ei ollut yhtään voimaa, eikä se olisi varmaan laivan jylinä yli kuulunutkaan ja taas se laiva meni menoihin. Ensio nukahti, mutta ei ollut aivan toivoton. Hän oli jossain laivaväylän lähistöllä ja
niitä saattaisi kulkea vielä lisää siitä. Ja hän heräski sitten taas yöllä valtavan meteliin. Ja taas laiva kulki aivan hänen vierestä. Nyt Ensio alkoi hakata melalla sitä lautan metallikelluketta ja yritti huutaakin, mutta sitä umpeen turvonneesta kurkusta ei päässyt pihahdustakaan. Mutta nyt laivalta rupesi kuulumaan myös ihmisääniä ja nämä ihmisäänet kuulosti Ension mielestä aivan äärimmäisen ihanilta. Oliko joku kuullut tämän metallisen paukkeen, joka sitä kellukkeesta lähti? Oliko hänet havaittu? Tämmöiset ajatukset pyöri hänen mielessä sillä hetkellä. Mutta Ensio oli niin heikko, että hän menetti tajuntansa. Mutta kun hän heräsi, niin niitä laivoja oli lähellä 2. Hän näki laivan miehistöä siinä laivan partaalla ja hänelle heitettiin köysi. Tässä vaiheessa Ensio oli viettänyt tuolla lautalla 32 vuorokautta. 32 helvetillistä vuorokautta. Nyt hänet pelasti tämä englantilainen rahtialus. Hänen vaatteet leikeltiin pois päältä ja näiden vaatteiden mukana irtosi nahan suikaleita ja koko mies käärittiin huopaan. Ensio sai maitoa ja pieniä kananmunan jytysiä. No, laiva vei Ension sitten Singaporen sairaalaan ja tässä vaiheessa, kun hän meni sinne sairaalaan ja hänet punnittiin, niin vaaka näytti painoksi 25 kiloa ja 200 grammaa. Hän oli siis täysin luuta ja nahkaa, mutta elossa. Ensio toipui ja tervehtyi Singaporessa. Ongelma oli, että hän ei voinut nousta sellaiseen Suomeen menevään laivaan, joka kulkisi Ranskan kautta, koska jos hän menisi Ranskaan, saattaisi hän taas joutua legionan kynsiin ja Ensio oli pyhästi päättänyt, ettei aio enää loppuelämässään ikinä astua Ranskan maan kamaralle. Muutamien kuukausien Singaporessa oleskelun jälkeen Ensio pääsi suomalaisen rahtilaivan kyydissä sitten takaisin kotimaahansa, joka ei poikennut Ranskassa. Ja Suomesta Ensio jossain kohti muutti Ruotsiin ja sitten 80-luvulla kuoli Ruotsissa.